No niin, nyt lähti kamera käyntiin. Taas kerran. Minä ajattelin sellaista asiaa nyt sanoa teille, rakkaat kuulijat, että minä olen ollut, nyt jään yksin tähän muutamaksi päiväksi sitten, kun Anne joutui sairaalaan. Olitko se nyt tänään maanantai? Se oli sunnuntai-aamuna, kun joudun soittaa ambulanssin. Me mittasin siitä kuumeen silloin yöllä. No se oli 38,5. Se oli aika jalaton jo, että oli todella huonossa kunnossa. Sitten mä annoin Panadoli hänelle. No nyt hän soittaakin, kun se tuli ihan sopivasti. Haloja! Joo, mä oon just kuvaamassa, olisin soittanut sulle. Joo. Vartoon mä laitan tän nyt, jos mä osaan laittaa siihen niinku tohon kovaääniseen. Vartoon hetki. Joo, niin paljon kello on varmaan nyt 7-8 joku. No mä soitan sit vielä vaikka kun mä pääsen täältä pois täältä autosta, mä soitan kotolta. Joo, se on hyvä, että katsot telkkaa, kun ne aika siinä katsot. Joo. Niin, joo, kyllä. Joo, mä soittelen, joo. Ja kultaa, rakastan sinua. No ikävä on, ja niin mullakin on joo. Täytyy nyt tää muutama päivä nyt pärjätä eteenpäin vaan. Joo, kiitos vaan soitosta ja mä soittelen kohta uudestaan. No moikka, moi. Sellainen soitto se. Ja niin huono puhumaan puhelimen kanssa olla ja osaa. Laitetaan nyt kiinni tää vehe. Kyllä nyt toivoisin, että Anne tossa piristyisi tossa nokassa. Hänellä on se mikä hittu joku virus tai joku sellainen. Hän on siellä sellaisella osastolla ihan, että missä täytyy pitää kaikkia maskeja ja kaikkia. No niin, katsotaan sitten tätä hommaa eteenpäin. No niin, tässä tämä homma jatkuu nyt sitten. Makkara kastike pitäisi tehdä tästä. Tää vähän viivästynyt tää juttu, kun enkä mä unohtanut siis kaikki, muistin kaikki minun mielestä ottaa, niin sitten toi paistinpannu unohtui. Joudun kotota hakemaan paistinpannu. Ois täällä wokkipannu ollut, mutta ajattelin, että parempi hakea tää pikkupannu. Nyt kun tehdään makkarakastiketta, niin siitä ei tarvitse tulla niin hirveän ruskeaa, että sellainen vaaleanruskea kastike. Se on minun mielestä, se on tehty makukysymys. Joku läskisossi tarvitsee vähän ehkä tummempi kastike. Tässä nää nyt siellä on voit sulamassa. Sitten laitetaan tänne. Täällä on jauhoja jossain.
Mulla on ainakin tuo lihaliemikuutio. Mulla täällä jauhoja. Herra isä. Missä ne mun jauhot? Tää voi olla totta. Eikö tuolla ne on? Tässä ne oli jauhot. Näitä ei paljon tule, kun mä oon unohtanut sen, kun mä oon tehnyt niin monta tuntia tätä hommaa jo nyt. Nyt mä otin onneksi mukaan tän oman mielen lastani. Ainakaan toi jalkoihin ei kaadu mitään tavaraa. Tää tuli näin vähän tätä jauhoa tähän, kun sentään kun. Tää on vaan yhdelle ihmiselle nyt. Annea ei oo nyt tässä syömässä. Tää on tosiaan ihan turhaa yrittää tuolla kiinalaisella. Voi herra jumala, eihän mulla on valo. Kiinalaisella keittimellä tehdä hyvä keitimä, mutta siinä ei riitä poveri. Tässä riittää poveri tässä kaasulämmössä. Mulla onkin nyt 2 kaasupulloa ihan täyttä tuolla, että riittää koko täks kevääksi sitten. Että tuo kaasu lämmittää niin mukavasti sitten. Jaa, sitä vettää me tarvitaan. Herra isä. Täytyis olla täällä jossain. No, tuo. Taas tässä on illalla soitettu Annellekin. Annelle kävi huolissaan siitä, että onko hänen rahapussissa enää siinä keittiöpöydän äärellä. No minä nyt sit kun kävin tämän hakemasta, kyllä se on siinä ihan samalla paikalla hänen vaaleanpunainen rahapussi. Sehän hermoilee tollasista asioista sitten. Ei oo niin sellaisia tärkeitä. Ei hänen rahapussia kukaan sieltä vie. Kato, nyt alkaa olla. Se rupee sinistä sauhua sellaista tyrkkäämään tossa noin. Mulla ei nyt oo paljon mausteita tähän, mutta ei tarvi ollakaan. Kattokaasko se höyryttää sinistä maustetta. Mitä sinne on? Sinistä sauhua. Noniin. No kyllä se nyt on. Se on näin äkkiä. Tässä on kyllä ihan liikaa vettä, mutta ai yhtään enemmän. Voidaan katsella tätä näin, että suurostuu tossa noin. Se jauho. No mitähän mä nyt teen? Mä ajattelin, että jos laitetaan vähän sinaappia sinne. Ei paljon, mutta pikkasen. Noin. Kun poikani sanoo Kari, että hän aina laittaa sinaappia ketsuppia. No mikä, että se antaa sellaista pientä etikkaisuutta siihen. No niin, siinä on ehkä noin ruokalusikallinen ketsuppia.
Annetaan kiehua vaan rauhassa. Saa sekoittumaan nämä kaikki aineet sitten ja maut. Jaa, sitten mulla on täällä näin makkarakastikettahan tästä piti tulla. Minä näytän teille nyt. Mulla oli punaista lenkkiä sellainen pien pätkä. Ja sitten oli tätä, Anne tykkää hirveästi tästä Vilhelmiinan grilli. Mikä se oli? Kapanossi vai ei se ole joku sellainen? Minä ostin sellaista pakettia. Menköhän sinne ja kiehukoon siellä. Jaa. Mien pippurien mitään laita tähän näin vaan. Yksi lihaliemikuutio. Perunathan mulla onkin jo tuolla kiehumassa sitten. Saa sitten tällaisen perunamuussin siitä tehtyä. Ei hittolaa, kuinka tää yksin jaksaa tällaisen syödä. En tiedä. Mä kohta näytän teille miten se muussi tehdään, kyllähän te nyt tiedättekin. Joo. Nyt voisi laittaa vähän pienemmällä liettä. Tollain noin ihan vaan, pitää olkoon siinä. Nää on hyviä nää lihaliemen palat. Jos niinku rotti ottaa tekee. Lihania. Suolasta vielä. Mä en nyt oikein uskallanko mä laittaa tohon. Voin mä sormisuolaa vähän laittaa. Ja mä en tykkää sitä. Kastike on suolatonta. No nyt siinä pitäisi olla lihalientä ja kaikkia kivaa. Sitten seuraavassa lähdetään tekemään perunamuussia. Ja on tuo kiinalaisessa keittynytkin nuo perunat. Mä jo kotona ne laitoin siihen sellainen valmiiksi, että ne on keitetty. Ja ei keitetty, mutta että ne on kuorittu ja paloteltu. No niin. Aika reippaasti kiehuu. Annetaan mennä pikkasen pienemmälle. Siinä on niin paljon poweria. No niin, kohta jatketaan. Rekki päälle ja noin. Nyt kun minä mietin tätä kovasti tätä asiaa, niin sain nuo perunat keitettyä nyt sitten ihan kokonaan. Ja joo, täytyy ruveta sitä muussin tekoon. Nää on keitetty nämä perunat. Sitten tässä laittaa suolaa, mutta täytyy nyt olla vähän varovainen. Ei yhtään. Mä oon ihan hirveä tossa suolan käytössä. No niin, tässä on suolan käyttöä sitten. Ja sitten alta sitä 100 maitoa oikein. Yksi mikä on tärkeä tässä, niin se täytyy kuivattaa se keitin vesi pois. Et se ei ole sitten sitä vettä siinä. Se ei tee hyvää muussille. Ei tee hyvää. Näin ainakin mestarikokit sanoo. No mä joudun sit menemään uudestaan vielä tonne noin.
hakemaan vielä, kun mä muistin, että sen paistinpannun hain uudestaan. Mä muistin, että herranjestas, että mullahan on vielä muutama kalja siellä kotona. Sitten täytyy nekin lähteä hakemaan erikseen vielä. No totta kai sitä nyt. Tässä yksinäinen mies, niin oluelta. Kyllä tää on aika. Herran Jumala, tää on jäykkää. Niin se pitää ollakin. Oisko pikkasen tirausvettä vielä? Tässä on hyvä tää muusikkoteet, niin voit seuraavan päivän tehdä tässä niinku perunavelliä. Ei tarvitse maitoa laittaa ja niin, voita nokarat perään ja suolaa. Siitä saa ihana vellin sitten vaikka ranskanleipää ja ranskanleipää ja silliä. Se Vestasillikin maksaa 5 € ja se nyt on meikäläinen niin pien purkki, että mies syö se ihan kerralla. Ja siitä tulee vähän lyö jarruja, että se on aika arvokasta kyllä. Mutta se on hyvä se Vestasilli. Kyllä se on tää muussi valmista nyt. Kiitos, siinä on. Ei tätä ruokaa tehtykään kuin makkarakastiketta, kun 4 tuntia. Ai helvetti. Se on vaan sellaista tää, kun sitten Vilmaat ja voisikohan me vielä ottaa sitten Apo aina täytyy maisteluvideo tehdä. Jos me maista minkään makusta tää on ja sit saata oikein syödäkin. Niin niin katsotaan sitten mitä siinä onko se minkä makusta sitten. Tässähän toi nyt olla yksinkertainen helppo ruoka hyvä. Onko se nyt vähän liian? Voisiko se laittaa vähän alemmaksi tuota? Noin, tossa no. No niin, tässä tää nyt on sitten. Nyt tulee tää maisteluvideo. Maistellaan nyt oikein. Hyvän näköistä ainakin on, jos se muuta sano. Täytyy nyt syödä meidän. Tää on mun ensimmäinen ateria tänään. On ollut niin kiireellinen päivä, että tässä on vain yksi ollut ja maistetaan nyt sitten. Suolaa tässä pitäisi ainakin olla. On hyvä. On just sellaista, mikä pitääkin. Mainioita nämä makkarat ja kai tässä nyt henki huomiseen vielä pihisee tämänkin aterian kanssa. Ajaako hyvää. Me rupeen korjaa luitani pois tässä. Tästä mä tein vitsi huomenna sitten vellin vielä. Kai maitoakaan temmiä niin sellainen. Se on nyt ihan sillä lailla olkoon. Ja toi kiinalainen keitin pelasi hienosti. Kypsensi perunat ja kiitos.
kaikille katsojille. Ja nyt emme kehtaa enää sillä Annelle soittaa, kun se on varmaan nukkumassa jo. Mä luulisin, että se on nukkumassa jo sairaalasta. Mä en tiedä itse paljon kellon nimittäin on. Joo, 22.10 se vetää täysillä sikeet. Ei sinne kehtaa enää soittaa. No niin, ja hyvää yötä kaikille katsojillekin. Ja mukavaa oli taas tehdä tätä Villemiä tässä.